kun vesi liikkuu, niin toi bioenergia siinä alueella nousee todella paljon. Tää tapahtuu luonnossa ihan muuallakin. Esimerkiksi talvella, kun on pakkasta, vesi jäätyy ulkona, niin jäätyessään sen bioenergiakenttä kohoaa paljon. Eli tapahtuu tämmöistä voimien nostamista luonnon omin avuin. Paljain jaloin sä maadoitut. Ulkona kun on joku 20 astetta pakkasta talvella, sä voit laittaa pakasteesta marjat ulos. Kaikki mahdolliset jutut mitä sulla on pakastimessa, niin laita ne sinne ulos. Muutama tunti siellä, niin se tankkaa itsensä semmoista bioenergiaa luonnon pakkasesta. Eli se bioenergiakenttä nousee siellä, kun se jäätymispiste on siellä luonnossa. Tänne kun sitä ihminen oppisi tulemaan taas uudelleen kaiken teknologiayhteiskunnan keskeltä, niin saattaisi tapahtua todella suuria muutoksia. Eikä jatkuvan riistävän ilmapiirin vaikutuksessa. Siinä ei ikinä tule tapahtumaan mitään kovinkaan hyödyllistä ihmiselle. Päinvastoin se vaan lisää semmoista sisäistä tuskaa, joka tulee sit loppujen lopuksi ilmi erilaisina sairauksina, masennuksena ja ahdistuksena, sisäisen arvomaailman muuttumisena, monenlaisena pahoinvointina. Siihen tää yhteiskunta on nyt mennyt ja itse on ainakin huomannut sen hyvin vahvasti. Tarkoita sitä, että pitäisi jättää yhtäkkiä työt kesken ja näin poispäin. Ja alkaa elää jossain kaikkien täällä metsässä, vaan miettiä vaan niitä omia valintoja ja semmoista kultaista keskitietä. Elikkä muistaa se, että mistä ihminen on lähtenyt. Se on lähtenyt täältä luonnosta ja täällä ihminen parantuu. Täällä on kaikki mitä ihminen tarvitsee. Ja sit itse asiassa mä käännynkin takaisin. Mennäänkin vähän eri reittiä himaa. Mutta ihmiset, nauttikaa kesästä nyt kun se tulee ja luonnosta, olkaa siellä ja maadoittukaa ja miettikää näitä arvovalintoja ja kaikkia sitä, että jos oot semmosessa tilanteessa, että olet niin kuin jumissa etkä tiedä mihin olisit menossa, niin mene mahdollisuuksiesi mukaan luontoon rauhoittumaan. Vaikka mökille, jos semmonen sattuu sulla olemaan, niin voit sitten siellä saada uutta näkökulmaa elämään ihan uudella tavalla.